päivystävä Floridan meteorologi Sami Kontkanen. Mitä sahvioisit viime yön sääni? En tiedä, kun nukuin niin hyvin, niin ei ole minkäännäköisiä muistikuvia. Nukuitko hyvin? Nukuin. En herännyt kerrattaakaan silloin, kun mitä se oli 9 jälkeen, kun mentiin nukkumaan. Ekan kerran heräsin joskus vartin yli 5. Ja siitä asti joutui hereille. Tosiaan nyt on vähän ruvennut helpottaa, mutta siellä oli siis hurrikaani viime yönä. Niin ihan hyvin sitten, hyvät tunnelahjat. Kyllä mäkin itse asiassa ihan ok nukuin siihen 4 saakka yöllä. Ja pari kertaa heräsin, kun tuolla pikkasen tuuli. Meidän terassi on vähän ottanut osumaan ja se vajoo kohta tuonne mereen, mutta saiko Mikko nukuttua? Nukkuuko Jatta ollenkaan? Jatta heräsi vähän minun ennen. Joskus 3 aikaa me ollaan herätty kuitenkin. Että ei ihan hirveästi. Joo. Sitten henkilö, joka tuonne meidän ryhmäsättiin, laittoi viestejä, että kohta me kuollaan kaikki, niin makaa tuossa lattialla. No, minäkö? Sinä. En minä ole laittanut, niin se oli Sami. Laitoit säkin. Enkä laittanut. Olit laittanut, että sua pelottaa. Että niin, kohta mua pelottaa, mutta Sami rupesi heti yllyttää, että sitten me kuollaan. Niin, oothan se tässä nyt koko aika melkein, että kohta tää talo on tuolla järvessä. No kyllä, mua rupeaa pelottaa vähän, että miten tässä käy. Ei tässä mitään. Mä tunnen ne mun aallot täällä mun alla jo, kun ne täällä lyö. Niin. Ja kohta mennään. Olis mukavaa. Mutta onneksi, niin kuin sä sanoit, niin tää kivimökki kelluu, niin me päästään tonne. Kyllä, tää on kelluva kivimökki. Tää on uusinta teknologiaa. Kelluttelemaan. Niin. Joko puntari? 4 minuuttia. Vaatteet pois. Jännittikö Jatta viime yönä? Ei pahasti. Ehkä, okei, jännitti. Hän kolmelta veräsin kuuntelemaan ja mietin, että lähteeköhän tästä seinät vai mitä tästä lähtee. Olisitko selvinnyt ilman Mikkoa? En. Minä olen niin ja niin isoista, minä voin myöntää, että en ole selvinnyt. Täällä oli nimetön henkilö käynyt kaupassa ostaa itselleen hammastahnaa ja fiksuimmat voikin kommentoida, että mitä tää todellisuudessa on. Ei muuten valhako sen hampa. Mut onhan meillä siis toisaalta yksi Masters-kisaaja, mut se ei ostanut tätä. Muokin vielä keksit. Vielä omat suus. Niin. Kyllä mä oon ylpeä, että niinku noin vanhana voi olla vielä omat hampaat. Täällä tosiaan meidän terde vetelee ihan viimeisiään, ikävä kyllä. Toi on siis rauhoittunut huomattavasti, vuorovesi on nyt vaan ylhäällä, justiinsa se lähtee tosta laskemaan, mutta viime yönä ujelsi kyllä kunnolla. Seuraavaksi alkaa ihmisten punnitukset, kaikki on pääsemässä kyllä helposti läpi niistä ja sit pääsee syömään. Mitä tehdään? Hypitää, pompitaan. Jesse vetää kunnolla. Olisiko ne mun suihkussa? Ole, 2 kertaa käynyt nyt suihkussa. Nyt ei ole enää hikeä yhtään, kaikki lähti taas pois, tai jos hakee uusikin. Niin se oli jotain videollista. 500 grammaa. Riittää sulle. Markuksella, Jonilla paljon. Joo. Meneekö nyt? Se ei näyttää nyt varmaan mitään sattuu sitten. Kuva lähempää. No niin, pääsi läpi. Jees, meni. Joo. Sitten juo. No niin, Markus. No niin, Markus on viimeinen vielä, joka on pääsemättä, ei kello paljon yli 10 oo. Siellä 89.9. Hyvä. Jees, on siinä. Sitten päästään juomaan. Kyllä se on ihan kirosana, jos olisi kilokellu enemmän. Mitä sulla on valmiina juotavaksi ja paljon sä meinaat niinku heti juoda? Kyllä mä varmaan nyt saa, ennen kuin mä syön mitään, niin juon 4-5 litraa. Joo. Pelkästään elektrolyyttejä ja suolaa. Sama suunnitelma. Neste. Nestet koneen saa kuivuu siihen malliin. Mitäs sua pilkataan täällä keittiössä? No ainahan minua horkataan. Niin, koko porukalle tekemässä. Niin, tää on.
henkistä väkivaltaa jatkuvasti vielä käsketään, pakotetaan tekemään ruokaa. Tähän vielä. Mitä sä, ethän sä lisää siihen nyt mitään maanrähkinävoita tai mitään? Nää on näitä salaisia secret business juttuja. Settaria, sissijuustoa, tonnikolla. Ei. Tänne pannaan settarijuusto, kananmunakokkelia, vähän tuossa soijakastiketta. Mitkä on teidän arviot ollut tästä Vellun makaronimössöstä Amerikan tapaa? Tää oli ihan sanottuna, että yllätyi. Hyvä makuna. Kyllä Vellusta kokki vielä. Saat se kattaa. Söit sä Jonna? En syönyt. Söin omia eväitä. Miksi? Sen verran kova luotto oli noin Vellun kokkauksien. Parempi ottaa omaa. Vähän hyvää. Vellun ruoka oli hyvää. Vellu saa tehdä huomenakin. Ei sun tarvii ennen tässä vai sä persettä nuolla. No niin, nyt täällä on selkeästi rauhoittunut keli, vaikka ehkä edelleen voi tuuliselta näyttää, mutta ei ole todellakaan niin paha talo pystyssä, paitsi tosiaan se terassi ja seinistä lähtenyt vähän asioita irti, mutta tuonne kaupalle päin vähän kävelemään nyt ja muutenkin tuollain 36 tuntia tuli oltua sisällä, niin vähän pakko saada jalkoihin liikettä. Olikin kauppa kiinni, ei päästy sinne. Aukeaa vasta huomenna kaupat sittenkin. Tänään oli mahdollisuus, että se olisi auennut tuossa yhdeltä niin kuin yritettiin, mutta ei. Ylhäältä kuuluu älämölöä, siellä on selkeästi taas kokkaukset meneillään. Kello on täällä nytten 1, ei kun on se enemmän, 3 kohta, en minä tiedä. Päivät täällä 4 seinän sisällä menee vähän hitaasti ja randomisti, kuten voitte uskoa. Joo, mitään oikeastaan erikoista tänään ei ole tapahtunut. En ole tän enempää nyt kuvannut, koska vähän justiinsa säästelee sinne lauantaille ja sunnuntaille, mutta on kuitenkin vähän näitä fiiliksiä, varsinkin kun tuo hurrikaani oli, niin vähän erikoisempia tapahtumia ainakin näin niin kuin suomalaisille. Ja ilmeisesti kuitenkin ei tätä nyt ihan hirveän usein Jenkeissäkään tapahdu, joten halunnut näitä kuvaa, mutta sitten lauantaina ja sunnuntaina on ne aidot kunnon kuvauspäivät. Ne tulee olemaan tosi pitkiä päiviä. Mä yritän saada edutettua sieltä ehdottomasti ne ulos ja silleen kuitenkin, että ne on ihan fiksua katsottavaa materiaalia myös. Tulee hauskaa. Huomenna kisaajien niin kun check-in. Mä käyn hakemaan mun mediapassin kanssa sinne tapahtumaan sekä sitten kilpailijakokous. Eli jotain varmaan huomenna kanssa kuvailen teille tällaista niin kuin lyhyttä alle 10 minuutin pätkää, vähän niin kuin päivitystä ja muutenkin silleen, että tiedätte, että täällä hommat etenee kohti kisoja. Mutta huomiseen, toivottavasti täällä ei nyt rupea pahemmin tulvimaan tai mitään muut vastaamaan, mitä vähän säätiedotteessa peloteltiin, mutta vaikuttaa kuitenkin aika rauhalliselta tällä hetkellä tilanne.